No niin, tervetuloa Ihmisten puolueen kokoukseen. Viikolla vaalirahoituskohu vaatii jo ensimmäiset siviiliuhrinsa, kun Antti Kaikkonen erosi nuorisosäätiön johdosta ja Jukka Vihriälä Raha-automaattiyhdistyksen hallituksen puheenjohtajan paikalta. Niin siinä käy. Eli lyhyt kysymyskierros. Kenen muun pitäisi erota, jos kenenkään? Nyt ei enää riitä, että ihmisiä erotetaan. Keskustapuolue on kiellettävä kokonaisuudessaan. Kiellettävä. Loistavaa. Raflaava veto. No eikö sitten kokoomuskin pitäisi kieltää? No ei minusta. Kokoomus ei ole pettänyt äänestäjiä. Ei ikinä. Ne on sitä mieltä, että liike-elämän kuuluukin saada tehdä ihan mitä haluaa. Kyllä. Mutta ette kieltää Siis keskusta lailla. Missään muussa sivistysmaassa ei ole keskustapuoluetta. On vaan oikeisto ja vasemmisto ja sitten pienpuolueita. Kyllä, se on ikävä historiallinen jäänne. Niin kuin ravintolatupakoitetaan häntä luulla. Eli Ihmisten puolue vaatii keskustan kieltämistä lailla, mutta onko tämä nyt sitten ihan korrektia, että toisilta viedään puolue? Niin. No muut puolueet tietenkin sitoutuu vastaanottamaan kepulaisia poliitikkoja kukin kykynsä mukaan. Ja voidaan määrätä tällainen tukihenkilö. Niin jos tukihenkilö on siinä, niin sitten se on kyllä humaani. Hei, ja kriisiapua. Autioterapia. Noin, sinne meni. Mutta anoppilaan ei minulla ole enää asiaa. Jokaisen organisaation tehtävä on tehdä itsensä tarpeettomaksi ja keskustapuolelle tuli aika nyt. Kyllä.